Vittu kun on hauskaa. Kyllä. Vittu hyvät vlogit, no jo. Loistava, loistava tupla vlogi, ensimmäinen maailmassa. Vittu kun on hauskaa. Pitää saada näitä lähetyviä joku. Joo, pitää kyllä. Tuo pitää pistää YouTubeen, vittu kun on hauskaa, no jo. Jallu, mene tekemään, että mene juoksemaan tuo ylös. Go run that thing up, no joo. Miksi? Koska pitää saada videoa, kun Jallu juoksee sen ylös. Tämä on randominen Jallun vitu päiväkoti. Joo, minäkin sitten tässä paraikaa kuvata. Ehkä ensimmäinen vlogi, paras tapa aloittaa vlogaamisen. Mene siihen saatana! Selvä! Minä otan sen kamera tänne se vitun kameran. No ei, me eikö tää haluu itekin kuvata, kun me juoksen tää ylös. Minä saatana, no okei, okay, minäkin kuvan. No niin. Moro kaikki, minäkin kuvan tää vitun vlogi. Noin, like a boss. Oi, aika ninja. Hämmätti kun tuo aurinko paistaa tuon takka. Tässä on tuollainen hieno vlogi, Jallu, mennä pois, minäkin olen sinne. No okei, okay, minä... Ebin hyppy oli. Vittu, mä oon Ebin jo. Jep. Ei, mutta siis ensimmäiset vlogit on nyt tällä hetkellä käymisessä niinku kesä. What's up? Kesän vlogaamiset, hyvä tapa aloittaa vlogaus, Feat Random Dare. Ilman... Tuttula vlogi, vitun jees, me ollaan parhaita. Ilman laseja tietenkin pitää olla myöskin. Se on DR-luukkina jo. En tiedä alkaa, kun näitä vlogia sitten tulee, mä oon sähtää enempää, että tää nyt on vähän tämmönen tutkos randomi, tultiin tänne yhdelle paikalliselle leikkipaikalle. Jallu läski pois alta. Jep, mutta siis periaatteessa niinku tämmönen vähän niinku välivideo tässä. Hyvät kesän aloittajaiset. Feat Leikkipuisto. 30 000 subajan spessu on tulossa, siihen sisältyy vähän tota kaikenlaista tulista ja tota noin niin, ehkä jopa random DR:kin saattaa sinne tehdä. Myöskin... Cameoon. Mitä? Cameoon. Eli minä otan Cameoon, saatan ilmeisesti sinun videon sykkeen. Niin, Cameo, niin. Ja minä tää tutti, helvetti kun näitä käräpäsiä on. Juu, tää paska ei kuvannut, mulla ei kamera päällä. Voittaja fiilis. Mutta siis eli 30 tonnin spessu on tulossa. Onks meillä mitään muuta? Vaikka. Terve kaikki minäkin kumpaan puolesta niin. Helvetti perkele, saatana kun. Piti kuvata pitempään, mutta se olikin vaan kamera päällä. Eikä paskan vitut. Kesä alkaa, Jallu tulee 30K subi jossain vaiheessa. Vesiä tulee jossain vaiheessa. Paino lisääntyy. Niinku aina. Läskilaihutas saatana. Ja tota, sitten samalla minullakin tämmöstä vähän asiaa, että no, mulla on ideana tehdä se. Nyt täällä on. Mulla on jo. Mulla on tehty tänään se, kun mä lupasin, että mä tein 8K subiinista 3 osaa sen. Niin mä petän sen lupauksen, sori kaikki. Ehkä mä tästä vaan yksi osa sen, moro sulle. Exclusive information. Se 8K subi oli se, että oli se ruumas. Kato, ainakin minä pysyn aikataulussa. Hiljaa läskin. Se ei edes välitä. Me lopetan puhumisen, mutta se hakkaa miltä oikeesti. Elikkä siis joo. 8K suppina on se ruuhkasiaali. Sitten 9K suppi. Niin mutta just sain 9K suppeja saa taputtaa. Tulee olemaan se saatanan... Luota kamera tässä toisessa kädessä, niin minä oikein voin taputtaa, mutta... Tos siihen. Konnos! Siinä uploadit. Jes, hyvä minä. Ammattimaiset uploadit. Niin, jatka puhumista. Mahtava yhteiskuva. Pistäkää tähän hyvää tekstiä tähän niinku, että... Kyllä. Fucking päällikkö. Ostettiin ES. Oli Ebin. No tää näyttää kyllä ihan semmoselta kuvalta, vaikka sitä ette katsottunut. Siis 10K subin spesiaalista mä tulen tekemään sen minun salaisuusvideoni. Mistä minä mainitsin ne minun ilmoitusvideossani 8K subin spesiaalista. Saatan tehdä minäkin siinä. Ja se video tulee olemaan aikaa. Hän tulee pitämään siitä. Mä tulen pitää sitä videosta. Jep. Tämän pahan vaipata. No, mitäs muuta tässä oikein olisi vielä? Ei mulla oo ketään. Hyvää kesää kaikille, että... Niin, hyvää kesää alkaa ja kaikille. Mitä? Et sä kuvaa siihen molemmille tätä... Kameraseksiä. Mutta siis minun puolestani ainakin nyt ihan heipä hei vaan kaikille, koska mitään mie varmaan sanoin siinä ensimmäisen, että niin kun 30 tonnin spessu on tulossa, siinä tulee olemaan random DR, minä, vähän tulista, vähän helvetin... Helvetin muista, ehkä jopa ruokaakin saattaa, tai noin ruokaa siinä on osallisena. Ja eipä tässä oikeastaan ainakaan minulla mitään sen kummempia. Jou!
Kyllä, Rannukin varmaan sinne kiittelee. Mutta tässä on nyt tämmönen ehkä ensimmäinen vlogi. Katsotaan, jos näitä nyt alkaa tulemaan uudestaan. En minä tiedä, just on näistä pidätte. Tämmönen aika lailla häröilyvlogi. Sama täällä. Jep. Mutta en minä tiedä, nähdään sitten joskus. En tiedä milloin. Mutta nähdään niin. Joskus. Jep. Ehkä no. Miten se lopentaa tässä tyylillä?